Extrude-komento on hyvin hyödyllinen. Sillä voidaan jatkaa jotain pintaa. Ja sitä käytetään näin. Menemme taas Edit-modeen. Valitsen pinnan. Ja valitsen jonkun näistä pinnoista taas oikea-klikkauksella. Painan näppäintä E. Ja tällä tavalla voin pursottaa tai jatkaa tai pidentää tätä tiettyä pintaa. Ja myöskin tässä voin valita yksiköissä kuinka pitkästi. Ja Enterillä taas päätän. Valitaan toinen pinta. E, 2, Enter.